Miesten puolelta sitten hyppyvuoroon on tulossa Jyväskylän voimistelijoiden Eetu Lahti. Lahti suorittaa ensimmäisenä hyppynään Tsukahara alkuisen hypyn 1,5 kierteellä. Hyvä suoritus, se vaikuttaa itsekin erittäin tyytyväiseltä hyppyynsä. Tässä hidastuksessa vielä näkyy, eli 1,5 kierrettä suorin vartaloin. Hivenen ehkä vartalon asento tuossa loppulennossa. Hivenen ehkä siinä vähennettävä, polvet pääsevät vähän koukkuun tuossa loppuvaiheessa, mutta itse asiassa näin hidastuksessakin näkyy niin tasapainoinen hyvä paikkaan alastuloon tullut hyppy. Viime vuonna hypyn mestaruuden voitti Jyväskylän voimistelijoiden Sakari Vekki, joka nyt on loukkaantuneena. Ja katsotaan, kuinka Eetu Lahti siis puolustaa jyväskyläläisten voimistelijoiden osuutta tässä finaalissa. Valitettavasti toinen hyppy ei onnistu niin hienosti kuin tuo ensimmäinen. Eetu Lahden ensimmäinen hyppy, huikean pisteen 15.100, toisesta vain 13.750, eli yhteensä 14.425 hänelle. Valitettavasti tämä toinen hyppy epäonnistuu ja sen takia tuo keskiarvo jää sitten niin alas.